eka pitkä video. No Mitä? Tänne tulee stunttailuvideoita ja näitä. No niin. Ja no nyt ollaan Tebolilla. Tossa me pyörä. Tässä on Jupiterin joku pyörä. Tässä on toinen Jupiteri. Tästä tulee paska. No en tiedä. Älä hirraile videolla. Joo. No tänne tulee pääasiassa keulan video. Niinku. Ja näin. Ja ehkä pitäisikö tehdä pyöriä korjausvideo joskus kesällä? Juu, vois tehdä. Mulla on taas tämmönen vanha takakumi, niin kesällä tulee ehkä video, kun suditetaan se puhki. Niin siitä tulee hyvää pätkää, mutta nyt siirrytään tässä välissä S-Markettiin vai mitä? Jep. Nähdään kohta, moi. Noniin, nyt tosiaan ollaan lähes sinne S:lle. Noniin, no moi. Noniin, kun ollaan menossa, nyt on nähty valotsussudittelu. Semmonen pikku sutkuutus. Täällä on siis tosiaan aika paljon lunta. Tän verran. Ollaan Tepolin pihalla. Joo. No me pole tän kanssa tonne noin niin video jatkuista. Moi. No niin, nyt just tultiin tähän S:lle. Niin me mennään tuon tuulikaappiin hetkeksi lämmittelemään. Niin siitä ehkä kello pätkää, mut kuitenkin kun täällä kaverilla vähän sormet kylmät. Mut nähdään ehkä kohta, moi. No niin, täällä ei ehkä saata kuuluu, mutta se kanavalle kuuluu tehdä stunttailuvideo, se vaihtaa sen nimi ja näin. Niin ja ehkä tehdään semmonen pieni halli. Ehkä kesällä. Ja käykää seuraa TikTokissa nimellä Jiri, siinä on fillarikuva. Niin joo. No se on tämmönen lyhyt mittainen video, niin no moi.